kaikkivaltias elävä Jumala, joka rakastaa jokaista. Jumala rakastaa sinua ja välittää sinusta. Peräkkä tulee tänne lavalle, lähdetään hetkeksi ylistämään ja sitten sieltä eteisistäkin varmaan pikkuhiljaa ihmiset voi tulla tänne sisälle ja paikkoja ainakin täällä toisessa rivissä ja eturivissäkin on vielä, että rohkeasti vaan ja ylhäällä on tilaa, jos täällä käy ahtaaksi ja tiivistäkää sitten siellä penkeissä, koska mä luulen, että tonne vielä 10 minuuttia ihmisiä tulee sisään, jos vanhat merkit paikkansa pitää. Joo, olkaa hyvä, Peräkkä. Joo, noustaan yhdessä ylös tässä heti alkuun ja oikein lähestytään Jumalaa. Hän on luvannut lähestyä meitä. Voidaan oikein nostaa meidän kädet hänen puoleensa, Herra. Herra, me odotetaan sua tähän aamuun, Herra. Laske sun henkesi tähän saliin, Isä. Herra, me tarvitaan sua. Me tarvitaan sun ilmestymistä, Herra. Me tarvitaan sulta elävää sanaa, Herra. Me tarvitaan sun kosketusta, Herra. Me tarvitaan sun tultasi, Herra. Me tarvitaan heräämistä, Isä. Herra, tässä me ollaan sun edessäsi, Jeesus. Kohtaa meitä, Herra. Herra, sä ansaitset kaiken ylistyksiä.
Kaikki kielet julistavat, Jumalaa näin ylistäen. Kaikki kielet julistavat, Jumalaa näin ylistäen.
Jeesus, Jeesus. Jokainen, joka sitä tässä hetkessä tarvitsee, niin saa sen veren voiman, että voi tunnustautua Jumalan valtakuntaan kuuluvaksi. Ja Herra, kiitos siitä, että sulla on se voima, sulla on se valta, joka on vastaus meidän jokaiseen ongelmaan, meidän jokaiseen kipuun, meidän jokaiseen kahleeseen. Ja Herra, kiitos siitä, että me saadaan julistaa tässä hetkessä parantumista. Herra, kiitos siitä, että jokainen, joka tuntee kipua tässä hetkessä, voi avata sen tarpeensa sinulle. Herra, kiitos siitä, että me julistetaan sen terveyden virtaamaan tähän tilaan, jokaiseen kipuun Jeesuksen nimessä. Ja Herra, kiitos siitä, että ne vapautuksen virrat, ne tulee niihin kahleisiin, jotka tarvii vapautusta tässä hetkessä. Herra, kiitos siitä, että sä oot pelastajana läsnä. Kiitos siitä, että sä vahvistat sitä pelastusta sille, joka on epävarma siitä, kuuluuko hän sinun joukkoihisi. Herra, kiitos siitä, että sä vahvistat niitä Jumalan tyttäriä ja Jumalan poikia, jotka sinä oot omaksesi kutsunut tässä hetkessä. Herra, kiitos siitä, että sä oot läsnä. Me ylistetään sinua. Me ylistetään sun voittoa. Jeesus, sinun ristin voittoa, sitä veren voimaa, joka on meille vastaus kaikkeen. Herra, me ylistetään sinua. Jeesus, me nostetaan sinun nimesi kaikkia nimiä korkeammaksi tässä hetkessä. Ja Herra, me annetaan sulle kaikki valta tehdä meissä sitä työtä, mitä sä haluat meissä tehdä tänään. Jeesuksen nimessä, ole vapaa. Kiitos, Pyhä Henki, että sä liikut tässä salissa nyt, Herra. Kiitos, sä et mene kenenkään ohi tänään. Herra, jokainen, joka sua tänään odottaa, Herra. Kiitos, että sä pysähdyt jokaisen kohdalle, Herra. Kiitos, että sä tunnet meistä jokaisen.
Kiitos Herra todella, että meidän elämämme on sinun kädessäsi. Kiitos Herra, että sä todella haluat puhua meille tänään. Kiitos Pyhä Henki, että liikut täällä ja koskettelet meitä. Tässä on, otetaan tähän yksi sanoma tähän väliin. Herra sanoi, että minä puhdistan teitä, minä haluan puhdistaa, minä haluan, että olette valmiit. Ja sitten jollekin tietylle henkilölle Herra sanoi, että minä sanon puhdistu. Jollekin henkilölle, joka on kaivannut sitä puhdistusta. Että, niin kuin Raamatussakin oli se kertomus, että Herra sanoi, että minä haluan, että puhdistu. Joo, kiitos. Kiitos. Rukoillaan tässä ja ihan meillä on perjantai-iltana puhuttiin puhtaat kädet, puhdas sydän ja Herra todella haluaa puhdistaa meitä. Ja kun me ollaan tultu näin yhteen, niin että rukoillaan Isä meidän rukous yhdessä, jos me saadaan pyytää syntejämme anteeksi. Tämä on pyhä hetki. Me ollaan tekemisissä pyhän Jumalan kanssa. Tämä on riemullinen hetki, mutta tämä on myös hyvin vakava hetki. Ja jokainen meistä on siellä. Jumala tuntee ja tietää sinut, on siellä Jumalansa edessä. Herra, kiitos siitä, että me saadaan olla tänään tässä. Me tiedetään, että sä rakastat meitä, sä oot kuollut meidän edestämme. Me tiedetään, että sä oot meidän syntien sovittaja, koko maailman syntien sovittaja. Ja kiitos Herra, että me saadaan nyt koko seurakuntana rukoilla Jeesus se rukous, minkä sä opetuslapsillesi jätit, mikä pitää sisällä niin paljon. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi. Niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Aamen. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita tähän Jumalan palvelukseen tänä aamuna. Onko joku ihan ensimmäistä kertaa tänään meillä? Okei, taputetaan ensikertalaiset erityisesti tervetulleeksi. Ja sitten toivotetaan siinä muutamalle siinä lähellä niin Jumalan siunausta. Mikä pitää sisällään kaiken, sen rauhan ja ilon Pyhässä Hengessä. Sen Jumalan pyhyyden, Jumalan todellisuuden, Jumalan hyvät ajatukset sinua kohtaan, Jumalan rakkauden sinua kohtaan, johdatuksen, kaiken mitä voit ikinä ajatella ja paljon enempi kuin mitä suomen kielestä tai mistään kielestä sanoja löytyy. Itse asiassa mä katson, että täällä on jo pyhäkoululaisia tullut niin tänne eteen, että taidetaankin ottaa nyt pyhäkoululaiset seuraavaksi tänne lavalle. Otetaan. Tervetuloa pyhäkoululaiset. Täyttäkää lavaa. Ja pyhäkoululaulu lähtee sieltä. Kuule lapseni, minun sanani, pidä mielessäsi minun. Niin kuin hopeaa, etsin niin kuin aaretta, niin
Oi, kiitos Jeesus todella, että sä oot meidän vapahtaja, sä oot vapauttanut meidät.
Kiitos tuosta armosta. Ja kiitos Herra, että meillä on vain aavistus siitä, mitä on edessäpäin. Kiitos siitä, mikä meitä odottaa, meitä sinun omiasi. Ja kiitos, että jo tänään tässä ja nyt, Herra, meillä on yltäkylläinen elämä sinussa. Me saadaan elää. Me saadaan elää. Me saadaan julistaa elämää, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos Jeesus. Aamen. Olkaa hyvä ja istukaa. No niin, ja nyt me edetään niin, että me saadaan kuulla todistuspuheenvuoro edältä pastorilta, ehkä aika tutultakin tässä seurakunnassa. Hannu Rönnruus, ole hyvä. Ja tämä on samalla myös niin kuin tämmöinen esittely tähän meidän tämänpäiväisestä vierasta. Ole hyvä, Hannu. Hyvä Jumalan seurakunta. Arvoisat pastoripariskunta, Peti ja Harold. Tätä hetkeä olen odottanut niin kuin pikkupoika jouluaattoa. 19 vuotta. Monet teistä tiedätte, että olin tämän seurakunnan pastorina 3 vuotta. Juuri sinä aikana, kun tämä kirkko rakennettiin. Täältä lähdin kutsuttuna Hyvä Sanoma Radio TV:n toiminnanjohtajaksi. Siellä tein työtä 7 vuotta. Sitten tuli pysähdys. Minun tehtäväni tuossa yhdistyksessä päättyi. Olin hyvin väsynyt. Minua pyydettiin erään huonekaluliikkeen myyntijohtajaksi ja irrottaudun hengellistä työstä, jonka aloitin vuonna 1975. Ensimmäinen vuosi liike-elämässä tuntui ihan mahdottoman hienolta. Ei tarvinnut olla kovin paljon tekemisissä uskovaisten kanssa. Mutta toisena vuonna alkoi kutsumus kiusaamaan. Koin poltetta hyvin voimakkaasti täällä sisimmässä. Ja monta kertaa tuon viimeisen, kun 2 vuotta olin tässä tehtävässä, tuon viimeisen vuoden aikana koin, että olin ollut kuin Elia Keritin purolla. Ja kyseli Jumalalta, että onko minun tehtäväni loppuelämän olla liike-elämän palveluksessa. Tuli 25.4.1998, eli 19 vuotta sitten. Tilaisuuksia oli Länsi-Pasilan urheilutalolla. Menin vaimoni kanssa tähän tilaisuuteen. Siellä oli puhujana Harold Eaton. Etsin sen viimeisen paikan sieltä ylhäältä, tuossa 1000 hengen hallissa. Niin kuin tuollainen kutsumuksesta pois poikennut saarnamies etsii sen viimeisen paikan, ettei vaan kukaan näkisi. Vaimoni istui minun vierelläni. Harold julisti. Kun tuo saarna oli päättynyt, niin hän alkaa kävellä koko sen tasaisen areenan lävitse käytävää pitkin. Nousee sinne ylös, koska yläosa oli tuollainen auditoriomainen. Kävelee minun eteeni ja alkaa julistaa. Minä kirjoitin tämän, mitä hän julisti minulle. Minulle käännettiin se sana tarkasti, koska minun englannin kielen taitoni on hyvin heikko. Minulla on edelleen tämä nauha, tuollainen kasetti nauha kotona. Ja sana tarkasti nyt luen, mitä
Tuolla nauhalla on Haroldin profeetia minulle. Näen paperityötä. Vielä ennen sanon. Tämä on siis 25.4.98. Näen paperityötä. Näen asiakirjoja allekirjoitettavan. Näen allekirjoituksia. Ja Jumala sanoo, hän allekirjoittaa nämä asiakirjat. Hän allekirjoittaa nämä asiakirjat. Näen voitelun. Kun sinun käteesi laitetaan paperille, Jumala sanoo, että jos uskot, suuria ihmeitä tapahtuu. Tämä on Herran sana. Sillä Jumala voitelee sinut tässä asiassa. Sinulla on tämän tyyppinen voitelu. Jumala on antanut sinulle lahjoja. Näen sanan tulevan ulos suustasi. Jumala sanoo, usko tulee suustasi. Muut ihmiset seuraavat sinua, koska tämä sanoma tulee taivaasta. Koska Mooses kuolee elämästäsi, niin Jeesus on tulemassa sen edelle, suurempana kuin hän koskaan on ollut. Tunnen, mitä Jumala sanoo tässä. Seuraavien muutamien viikkojen aikana näen miehen tulevan luoksesi. Hän tulee juttelemaan sanasen kanssasi. Tässä sanassa on uusi merkitys. Siinä on uusi toivo. Merkki ja ihme. Ja sinä tulet tietämään, että Jumala kävi luonasi sinä päivänä. Tässä ei nyt puhu ihminen, vaan Pyhä Henki, koska Jumala ohjaa kulkuasi. Ja kun sinä allekirjoitat paperin, Jumala antaa suuren voiton. Ja monet ihmiset tulevat siunatuiksi. Käytä sitä, mitä Jumala on antanut sinulle. Käytä voiteluasi. Käytä lahjojasi. Jumala sinua siunatkoon. Tämän hän toi minulle. Kului muutama viikko, niin Patmos-lähetyssäätiön talousjohtaja Pekka Haapasari soittaa minulle ja sanoo, voisiko tulla keskustelemaan kanssasi. Ja tästä oli kulunut jo jonkin aikaa, kun minä olin tuolla työpaikassa ollut. Minä sanoin, tule pois. Hän kertoo minulle, että heillä Patmos-lähetyssäätiössä on aivan kuin sellaisessa suuressa lipastossa yksi laatikko tyhjänä. Ja he ovat kokeneet, että tuo pastorin tehtävä on täyttämättä ja he pyytäisivät minua tulemaan tähän tehtävään. Minä rukoilin ja minä mietin ja kuukaudet kuluivat. Mitään ei tapahtunut. Ajattelin, että mitenköhän tämä toteutuu, kun asioille ei tullut sen enempää vahvistusta. Harold tulee uudelleen Suomeen. Tämä tapahtui vajaan vuoden päästä, 10.1.99. Silloin hän julistaa minulle jälleen profeetian ja sanoi, 12 kuukautta olet miettinyt. Ei kulu montaa viikkoa, kun tuo soitto tulee, pyytävät neuvotteluun ja nämä paperit allekirjoitetaan. Ja mitä minä otan 2 vuoden liike-elämässä olleen vuoden jälkeen, otan kynän käteeni ja allekirjoitan ne paperit. Ja 14 vuoden työ alkoi pastorina Patmos-lähetyssäätiössä. 3 vuotta sitten pääsin eläkkeelle. Ja nyt saan olla täällä omassa seurakunnassani osaltani myöskin rakentamassa tätä Jumalan työtä. Minä siunaan sinua, Harold, Jumalan mies.
Sanoin eräälle ystävälle, että elämäni aikana olen kohdannut 3 henkilöä, josta olen voinut sanoa, että he ovat Jumalan profeettoja. Ja Harold on yksi näistä. Kiitos Juha Tuukkanen, joka otit yhteyttä ja kerroit minulle ja Kyöstille Haroldin mahdollisesta vierailusta tänne Suomeen. Järjestit nämä asiat. Ja minulla on sellainen sisäinen kutina, että tämä ei jää tähän. Kiitoksia. Kiitos Hannu. Ja tänään Harold on todella meillä täällä vaimonsa Petin kanssa. Sydämellisesti tervetulleet. Mutta mä pyydän Jessica Saaria kertomaan myös tulevista tapahtumista vähän. Hei, minä olen siis Jasmin Saari. Oikeastaan toimin City-seurakunnassa yhtenä pastoreista. Olen lähetetty Jumalan työhön myös ulos sieltä. Ja tänään olen saanut etuoikeuden ja kunnian edustaa myöskin Harold Eatman Ministries, eli heidän palvelutyötään. Ja nyt on sellainen hetki, jolloin luvallisesti saamme ottaa kännykät esiin. Tai sitten, jos käytät vielä kalenteria, niin saat ottaa myöskin kalenterin esiin. Ja joko merkkaatte sitten sinne teidän kännykkään suoraan nettisivun ylös, tai sitten kirjoitatte kalenteriin myöhempää tutkiskelua varten, niin kirjoittakaa tällainen tärkeä nettiosoite ylös itselleni. Tämä tulee sanoista Harold Eatman Ministries, mutta meille suomalaisille tämä on erittäin helppo. hemi.org. Eli H, niin kuin Heikki tai Harold, E, niin kuin Erkki, M, niin kuin Mikko, I, niin kuin Ilmari, .org. Eli tällaisen laitatte sieltä itsellenne ylös nyt joko ihan suoraan kännykkään tai sitten kalenteriin. Ja myöhemmin pääsette sitten tutkimaan, ei ihan vielä tässä vaiheessa, mutta sitten kun lähdetään ulos täältä, niin pääsette tutkiskelemaan, että mitä sieltä nettisivuilta löytyy. Ja myöskin, kuinka moni teistä tietää, mikä on Facebook? Ihan kaikki eivät vielä näköjään tiedä, mutta Facebook on maailman suurimpia sosiaalisia medioita, ja siellä me voimme liittyä yhteen toisten ihmisten kanssa, toisten yhteisöjen kanssa, meidän tuttujemme kanssa ja jopa sellaistenkin kanssa, joiden kanssa ei tunneta ihan niin hyvin. Mutta jos sinä käytät Facebookia, niin ole hyvä, tämän tapahtuman jälkeen voit käydä tuolla Facebookissa ja etsi sieltä käsisi Harold Eatman, niin pääset sitten seuraamaan, mitä hänen ja heidän elämässään tapahtuu. He nimittäin kulkevat aika paljon yhdessä vaimonsa Betin kanssa. Ilmiömäinen opettaja, muuten itse asiassa hänen vaimonsa, selkeä, erittäin hyvin ymmärrettävissä oleva sanoma. Jos pääsette häntä kuulemaan joskus, niin tulette todella siunatuiksi myöskin hänen palvelutyönsä kautta. Ja tosiaan nyt tässä sitten pikkaisen tämmöisen nälkään, joka varmasti jo kasvaa, niin mä haluaisin kertoa teille siitä, että tuloillansa on vielä tässä aivan lähitulevaisuudessa tilanteita, tilaisuuksia, jossa on vielä mahdollisuus päästä tämän päivän jälkeen kuulemaan profeettaa. Paloheinässä on Risteyspaikka-niminen seurakunta. Ja Harold Eatman tulee vierailemaan siellä tiistaina 1.11. kello 18.30. Eli vielä teillä saa luvallisesti olla siellä kännykässä nuo aikataulut ja esillä, että voitte kirjoittaa ylös. Ja sitten johtajille mulla on vielä yksi sana tänä myöhemmin. Ja sitten Saloon, jos joku pääsee tulemaan, niin tervetuloa. Salossa on sitten 2.11. kello 18.00. Siellä on tämmöisessä vapaa-seurakunnassa on myöskin kokous. Ja sitten haluaisin toivottaa teidät City-seurakunnan puolesta myöskin City-seurakunnan kokouksiin 4., 5. ja 6. päivän tätä kuuta, joissa meillä on siis profeetta Harold Eatman vierailemassa ja julistamassa ja profetoimassa, palvelemassa Jumalan sanan kanssa. Perjantaina kello 18, lauantaina kello 17 ja sunnuntaina kello 16. Se on niinku helppo. Tässä oli muutama tiedotus teille siitä, että mitä tuloillansa on, niin pääsette hyödyntämään tätä.
Ja jotta tämä ei jäisi ihan pelkäksi informatiiviseksi asiaksi, kerroin teille kyllä eilen heidän palvelutyöstään hieman enemmän, kuinka he ovat kansainvälisellä tasolla, kulkevat, julistavat, profetoivat aivan maiden valtiomiehille, kuninkaille, presidenteille, suurille järjestöille. Ja me olemme niin siunattuja, että me saamme olla nyt tässä mukana. Ja mekin olemme kuninkaallista papistoa. Ja se, mistä puhuin myöskin eilen teille hieman, oli se, että pitää valmistaa sydän siihen, mitä Jumala tahtoo palvelijansa kautta tuoda meille. Kuinka moni eilen teistä sai Jumalalta jotakin? Nostakaa käsi ylös. Antakaa joku taputusuhri Jumalalle. Mahtavaa. Ja nyt haluaisin tuoda sanan teille, jonka itse sain muutama minuutti aikaisemmin. Varhain seuraavana aamuna he lähtivät kulkemaan kohti Tekoan autiomaata. Kun he olivat lähdössä, Joosafat astui esiin ja sanoi: "Kuulkaa minua, Juudan kansa ja Jerusalemin asukkaat. Luottakaa Herraan Jumalaanne, niin kukaan ei teitä voita. Luottakaa hänen profeettojensa sanaan, niin teidän käy hyvin." Amen. Nyt luotetaan siihen, mitä Jumala tahtoo profeettansa kautta tuoda meille. Nostetaan jälleen kerran, aivan niin kuin joka aamu, armo on uusi, niin meidän sydämenkin tulee nousta Jumalan puoleen uudestaan ja uudestaan joka aamu. Joten nyt nostetaan sydämemme Jumalan puoleen ja ollaan valmiita kuulemaan sitä, mitä hän haluaa sanomaan, niin vihollinen ei meitä voita. Amen. Ja annetaan vielä taputusuhri Jumalalle ja hänen palvelijalleen.